Dudi, terve, vaikka minä en itse ole kyllä oikein tervenyt, mä olen nyt on sairaslomalla. Ja mun piti, tai lupasin tässä tehdä, että mä teen tämmöisen uuden iPadin tämmöisen esittelyvideonkin vielä. Mutta mä en nyt tässä tilassa vielä jaksa semmoisen esittelyä tehdä. Mä ajattelin tämmöisen pikaisen koukkausvideon tehdä. Eli tervepä vielä. Ja sitten kun olette tämän katsoneet, niin voisitte kyllä tilata tämän kanavan. Tai antaa ainakin tämmöisen peukun kunnollisen. Eikö vain? Ja sitten kun kokkaillaan, mennään yleensä tänne keittiöön tekemään näitä. Tuossa mulla on vähän näitä juomia. Ostin tuosta K-supermarketista Redistä tämmöistä omenajuomaa, kun siellä oli omenamehua. Täysmehua. Se on muuten hyvää, niin ostin heti 3 purkkeja. Tuolla jääkaapissakin on yksi vapaa. Sitten muita. Mutta nyt testaan tämmöistä, mitähän tää? Vegan Easy Egg for cooking. Tämmöstä ihan einestä ja tämmöstä vähän. No tästä tulee melkein semmoista kananmunan tapasta siinä. Tämä on varsin helppo tehdä, mutta kokeillaan. Mulla on vähän semmoinen tapana ollut tässä, että mä kokeilen kaikkia uutuuksia. Tämä tuli sitten vastaan tuolla kuopan hyllyllä, niin että no kokeillaan tämä. Tämä maustuuko se, maistuuko tämä kananmunalle vai millä se maistuu? Muista että miltä se kananmuna oikeastaan maistuu, mutta kokeillaan. Olen mä jonkun verran tehnyt tämmöistä kikherne munalkasta sitten siinä lisännyt semmoista suolaa, joka tuopi siihen semmoista kananmunamaista makua. Mutta ei se minusta kananmunalta maistunut, mutta oli se kuitenkin hyvä. Öljyä vähän sen tänne pannu. Mä en yleensä kitsastele paljon tässä öljyn käytössä. Pitäisikö? Ja öljytöntä paistamista minä en kyllä harrasta. Mulla oli täällä kaapissa vielä tämmöistä kalanamak-suolaa, niin tämä on vähän semmonen. Onko se rikin kattopanen tai tämmöiseen? Siitä tulee vähän niinku kananmunan makusta. Ja sitten se on en minä sitä tähän nyt laita, mutta se on aika iso kiteistä, niin mulla on laittanut tämmöiseen pippurimyllyyn niitä, että sen saapi hienoksi sitten. Niitä ei kannata isoja kiteitä heitellä kuitenkaan tuonne. Se tulee vaikeasta paikasta se suolamaku sitten. Tässä on Oriolan jostakin. Onkohan Kemianpäivillä joskus tämmöinen saatu? En tiedä. Tämä ei ole mikään yhteistyövideo. Värkkäsin tuon pahavilaatikon sitten auki. Siinä se onkin näköjään tämmössä pussissa. Onpa vielä kätevää. Ei vähän ole kätevää. Tuosta pitäisi viidesosa nyt sitten mitata jotenkin. Mietin tätä, miten sen saa. Onko se nyt niin tarkkaa? Heitän kourallisen, niin se toimii. Vaikka tuossa, niin sehän on aika lailla viidesosa. Eikö ookki? Se on varmaan riittävä. Riittävä tarkkuus. Kyllä se suurin piirtein on viidesosa siitä. Katoin jostain syystä sen ensin tuolla lautasella, en tiedä miksi. Mä teen yleensä vähän niin kuin suurin piirtein nämä mittaukset, mutta olisihan se kätevä, jos olisi tämmöinen vaaka. Pitää vielä ostaa jostakin semmoinen keittiövaakka. Mä jossain vaiheessa vähän tuolta googlasin noista eri nettikaupoista, niin eihän siellä niitä juuri ollutkaan. Onko se keittiövaakka niin oikea hakusana tuo, en tiedä. Klaas Uussonilla oli joku semmoinen keittiövaran näköinen, sillä ne sitä kauppas, mutta se oli minusta hankalan mallinen, semmoinen harmaa pitkula. En tykkää. Pitäisi olla semmoinen punainen tai jonkun muun värin. Värikäs. Tylsä harmaa, että minä oikein lisää tänne keittiön tahto. Minä olen itse jo ihan tarpeeksi harmaa täällä. Menee nyt kaikki siitä. No tuo pitää jollakin sössiä. Mulla on täällä jossakin semmoinen nuoli. Se tuossa on vähän märkki. Vähän tuosta irrotellen. Uusi yritys. Sinne meni. Kampista löytyy kaiken näköistä kippua. Se oli 250 ml. Missä kohti se on tuolla? Lori. Onko se sopiva määrä? Juu. Se on just eikö melkein pikkusen yli. Näyttää jotenkin vähältä tuo määrä. Pitäisikö laittaa vähän lisää? Mä vähän pöllään tästä lisää, mitä vesimäärä tuntuu isommalta. No
vaikka tuo. No niin, nyt on hyvä. No sitten tuota lorahtetaan tää vesi tänne. No. Vispilöinti ja sitten vähän sitä. Tää on keltana. Laita se kurkumaan tai jotakin muuta semmoista. Jep, sellainen. Niin, miksi mä tulen sitten sairaslomalla ja tämmöisenä vähän väsyneempänä. Mä oon tässä tällä viikolla, kun oon tässä ollut ja asustellut siinä, niin mä oon saanut nukuttua oikein hemmetin huonosti siinä ja kerta kaikkiaan jaksaminen meinas olla ihan niin kuin lopussa mulla. Että ei oikein jaksanut nousta ylös eikä muuta sitten. Ja sitten kun menee nukkumahan, niin ei meinannut nukahtaakaan siinä, tai saattoi nukahtaa, mutta heräsi sitten tunnin päästä uudestaan ja sitä rataa. Ja sitten 2-3 aikana taas ollut heräillä siinä ja ei nukuta yhtään tai väsyttää, mutta ei nukuta. Ja sitten jos jääpi yöunet semmoiksi 3 tunnin maks, niin kyllä sitä jo torstaina on aika väsynyt, jos se koko viikko on ollut semmoista. Ei jaksanut oikein töissä eikä täällä kotonakaan. Jaha, paistinpannussa on öljyä vähän se ja on tuommoinen puinen hämmenninki siinä sitten mukana. Ja sitten vaan laitamaan tämä uunin päällä ja sitten tuosta tuo valitaan ja pannaan sinne 7 lämpö. Se on aika kuuma. Pannaanpa 6 mieluummin, ettei se nyt kärähdä siinä saman tien. Vai että semmoista munan korviketta pitäisi tehdä. Tekoa munaa paistella tässä. Sen tulee vähän munkki asiat mieleen, mutta ei niin, mietitään niitä nyt. Tästä paistinpannusta vielä, että miten se tämmöinen niin puhistetaan sitten, kun sillä on vähän tehty jotakin paistoksia tai paistettu jotakin. Tämähän puhdistetaan ihan sillä tavalla, että putsataan nuo isommat kokkarit, jos sinne on jäänyt jotakin ne pois ensin siinä, ja sitten tuossa ihan lämpimällä vedellä putsataan. Tiskiharjalla vähän hankaillaan ja raapassaan ne ylimääräiset kokkarit, mitä siellä ehkä vielä on, niin ne vain pois. Ja sitten kun se on huudeltu ja näin, niin sitten ihan tämmöisellä talouspaperilla pyyhkässään kuivaksi ja siinä se on helppoa ja yksinkertaista. Tämä taikina meni kyllä aika paksuksi tämmöiseksi. Tulikaan siinä nyt liikaa sitten No, minun mielestä se on ihan sopiva. Pitähän se olla vähän tämmöinen paksu, niin sitten tulee parempaa sitten siitä lopputuotteesta. No niin, nyt se alkaisi olla sillä keskilämpöinen tuossa sitten siinä. Aha. Käyn paistinpannun keskilämpö. Piru ties. Vähän se tirissä, eikö tuossa laittaa se. No niin, sinne meni ja nyt tässä vähän sössitään tässä näin. Nythän se jo alkoi Tässä on haarukan muotoinen, sen pullopa ei nyt semmoista justiin tässä olekaan. Tänne keskelle päin, niin kuin ihan niin kuin munakkaan kanssa tässä olisi kokkailemassa. Mennäänpä näin ihan tässä sinne. Tulee vähän semmoista munakokkelia tästä, tai mitä kokkelia, tämmöinen jauhokokkeli. Vähän tässä nyt kaivellaan tätä ja näin. No vaikka pykälää kuumemmaksi, niin tämä alkaisi mennä vähän sujuvammin. Tämä homma kun nyt vähän hitaasti tuntuu mennä. Ja niin kuin näette, öljyä on tarpeeksi. No niin, kun tämä induktio liesi, niin se kuumenee sitten heti. Vähän tässä nyt kaivellaan sitä, että se ei... Se on kyllä vähän liikaa. Tuo pannaan kuutoseksi kuitenkin, ettei se kärähä sitten siinä loppujen lopuksi. Kaivellaan tuosta ne vetelät kohdat vielä. Tänne. On keskelle meinaa jää tuommoista raakaa. En ole laiskella vielä tuo tuoteselosta, mitä kaikkea tässä on. Tämä varmaan mikä terveellinen taita olla, mutta pitää nyt tässä vähän. Oho, tämä repeilikin nyt. No siinäpä repeilikin. Olisiko tämä tämmöinen silikoniversio parempi? En muista paljon, kun tuo maksu tuo paketti siinä, mutta eihän se mikään halapa tietenkään ole. Tuota K-supermarketissa. Marketista tämä nyt ostin, kun huomasin tämmöisen paketin tuossa. Ehkä jatkossa teen kuitenkin ihan sitä niitä kikhernemunakkaita, kun se on, siinä ainakin tietää, mitä siinä on. Ei tarvitse tutkia
muuta seosteita eikä muita. Tämä nyt alkaa olla täysissä nyt. Mitäs tässä nyt vielä oli tässä munakkaan tapauksessa? No kikhernejauhoja, maissijauhoja ja jotain stabilointiaineita ja metyyliselluloosaa, karrageenia, kasvisproteiinia, dekstroosia, maissista suolaa, turmeric, selvä, kalsiumia, karbonaattia ja sitten valkosipulijauhettakin. No ei nuo nyt pahalta kuulosta. No niin, tämähän alkaa olla valmista, ainakin minun mielestä. Kyllä tuonne jää tuonne pannuun vähän tuommoista, mutta se ei ole tiukassa siinä kuitenkaan, että eikä tämä nyt tarvitse siihen pannuun. Eli tämä on kyllä ihan hyvä pannu ja mie tykkään tämmöisestä paistinpannusta. Tämä on kyllä aika painava tietenkin, että sitä kun putsailee nostelee vaikka vasemmalla kädellä, niin tuntuu vähän painavalta, mutta haitan ei kutu. Eiköhän tämä ollut tässä tämmöinen kokkeli. Mutta kun lautaselle ja syömään sitten sitä. Pannaan tuolta vielä lämmöt pois. Tekasin eilen vielä tämmöisen salaatin. Siinä on kaalta ja lehtikaalta ja tomaattia ja pikkusen chiliäkin heitin sinne, että semmoista nyt tuon munakkaan kanssa sitten syö. Ja tietysti leipää. Ja leivän päällä ajattelin laittaa vähän avokadoa. Mä aina silloin tällöin avokadokeusta, mutta en kyllä myötäänsä, että ehkä kerran kuukaudessa nyt ostin sitten kaksi tämmöistä ja nyt on toinen menossa. Leivän päälle minä yleensä sitten levitän taikka muuten. Siinäpä se pannu nyt on käytetty, näin se pitää putsata. Tän täällä kaalista sitten näitä ehkeitä siihen mukaan. Tehän on muistuttu tällä yhdellä käydä, kun kännykällä kuvaan tässä sitten hommaa sen. Pohjautuneet osat. Niin ja tämmönen pannu, kun se pitäisi putsata heti, kun on sitä käyttänyt. Ettei jättää tuommoisia, ei likoamaan mihinkään, eikä sitä tuonne lämpimälle levyllekään pitemmäksi aikaa. Että heti kun se ruoka valmis, sen pitää ottaa sitä pannusta pois. Niin se ei sitten pesiydy tuohon se ruoka jämätkään tänne pannuun. Vähän se on mennyt tuossa ruskehtavaksi tuossa, mutta haittaako tuonne mitään. Käytännössä tämä menee sitten vähitellen melkein mustaksi. Näyttää siltä, että on hyvä pannu. Niin, minä syön sitten edelleen täältä ihan keittiön pöydän tästä uunin vierestä tai hellan vierestä. Ja miksikö niin? No, mä oon tilannut tuonne tämmöisen ruokapöydän ja tuolit, mutta se ei ole vieläkään tullut kuukausi sitten. Että semmoista. Tai ehkä sen tulee sujuu se syönti tässäkin. Eli se on se voileivät, tein tuommoiset, siinä ei ole voita, siinä on leipä ja avokadua. Ja täältä se näyttää se pöperu sitten tässä lautasella. Kaurajuoma aste tuossa. Kaipa tällainen läkä lähtee. Tässä on kuitenkin aika reilusti proteiiniakin. Niin ja sitten mä tuon tuolta työhuoneesta tämmöisen ikivanhan tämmöisen työtuoli. Tämä tulee sitten myyntiin, kun mä saan sen varsinaisen työtuolin tuolta netistä tilattua. Siinäkin on semmoinen viitisen viikko toimitusaika. Eli hitaasti hyvää tulee, tai ainakin tuoli. Niin tämä tulee tosi myyntimällä tuonne Facebookin Marketplaceen ja jos kiinnostaa tästä, niin laitapa tuonne kommentti tai viesti, niin voi myydä tässäkin sen sitten. Tai en sitten vasta, kun mä oon saanut sen työtuolin tänne. Niin ja pitäähän sitä ketsuppia olla, kun tämmöistä paperta syödä. Eikö vai? Ja ketsuppin lisäksi tietenkin toki viihdettä, niin ei tarvitse valkoista seinään tuijotella siinä samalla kuin syö. Ja ihan nyt ensimmäisten suupalojen jälkeen totean, että tämä on kyllä aika tämmöistä lievän makuusta. Ei nyt ihan mautonta, mutta tarvitsee ainakin sitä ketsuppia mukaansa, että se tulee syötyä kunnolla ja hyvällä ruokailulla. Jos katsoit tänne saakka tätä videota, niin muistathan kyllä antaa peukun taikka tilata vaikka tämän kanavan, jos olet uusi. Tilaaja on tällä hetkellä noin vähän päälle 1000, mutta kyllä tänne sopii lisääkin ja sen ei velvoita mihinkään. Sitten kun laitat vielä sen ilmoitukset siihen päälle, sitten eli klikkaat sitä kellonkuvaa siinä samalla kun tilaat, niin sä saat sitten vaikka sähköposti-ilmoituksen, milloin minä teen videota tai julkaisen ne videot tänne. Mutta hyvää kesän ja syksyn jatkoa. Moi!